Hei kaikki, ette ikinä arvaa mikä tää päivä tänään on. Blä blä blä. Siis on 1.6. Mutta on myös minun syntymäpäivää. Elikkä minä täytän 24 vuotta tänään. Ja ei tunnu kyllä yhtään erilaiset vaikka verrattuna eiliseen. Ja niin, minä lähden nyt kohta porukoille. Siellä myö grillaillaan hyvää ruokaa. Ja joo, siinä on niinku minun synttärijuhlat niinku tällä päivällä. Ja niin sit kun minä tuun sieltä, niin minä kuvaan vähän lisää videoa. Et kun minä haluan puhua tosta minun valmistumisesta, mistä minä nyt malta puhua, enkä kerkeä puhua silloin 6. päivä. Koska se on kumminkin aika hektistä, minun pitää 8 olla jo silloin kampailla, mutta kyllä minä kuvaan sen My Dayn niistä valmistujaisista. Joo, niin, työssäoppiminen loppu keskiviikkona. Oli ihan jees mesta, tai siis oikeastaan yksi parhaimmista työssäoppimispaikoista, mitä minulla on ollut. Ja sitten ei vissiin muuta nyt tällä erää, että jatketaan sitten sillä videolla, minkä minä kuvaan sitten, kun minä tuun sieltä porukoilta pois. Ja niin, hihi. Jatketaan sitten siis. Hei taas. Tulin just sieltä porukoilta kotiin. Oli hyvää grilliruokaa. Oli pihviä ja makkaraa ja uusia perunoita ja maissia. Hyvä. No, mitä muuta rikoista siinä ei oikeastaan ollutkaan. No minä sai iskältä 40. Sekin menee ratsastussysteemeihin ensi viikolla. Ja sitten mitäs muuta? Niin. Minä innostuin pesemään Roxin ja siinä sivussa tapahtui ensimmäinen accidentti Roxin kanssa. Roxi kaatui. Mä olin liian pehmeitä, kun vein se takapihalle niinku huuhtelua varten, niin ensimmäinen kohta, mihin sen tökkäsin, niin se olikin sitten vähän liian pehmeitä se maa ja se kaatui. Roxi selvisi vähäisillä vammoilla. Jotain pieniä naarmuisia tuli, mutta ei mitään sen suurempaa. Et onneksi oli nurmikko sentään, mihin se kaatui. Ettei vaikka asfaltti. Sitten, no minä kävin vähän ajelemassa näin synttäröiden kunniaksi. Oli vähän vilposaa, kun oli vaan huppari päällä, ettei ollut takkia, mut oli se silti ihan ykköstä. Mä rupesin miettimään sitäkin, että mitä niinku perus 24-vuotiaalla jo olisi niinku elämässä tai niinku pitäisi olla tai jotain, en tiedä. Jos nyt lähdetään vaikka siitä, että normaalisti tässä vaiheessa olisi jo semmoinen pysyvä ajokortti. Ja mopokortti. Ja no siis kyllä minä nyt oon ruvennut niinku, että nyt kun tästä valmistuu, niin sit töihin ja säästää rahaa ajokorttiin ja autoa varten. Niin sit minä pystyn muuttamaan tonne Lappeenrannan suuntaan ihan. Koska sinne minä haluan, ehkä kai, en minä tiedä. Joo, ajatuskatkos. Ja elämä muutakin varmaan helpottuisi just niinku talviaikaakin, kun miettii. Niin auton kanssa on vähän kätevämpää ton skootterin, koska sillä ei pysty edes talvella ajamaan. Tai siis pystyis, mutta minä en aja sillä talvella, koska minä en luota niin paljon omiin ajotaitoihini, että minä pärjäisin sen kanssa. Sitten, mitäs muuta minun piti tässä? Ai niin, sitten oli niinku, mitä muuta oli, niinku ajokortin lisäksi. No, oltais jo niinku töissä oltu muutama vuosi ehkä apauttiaralla. No minä saan vasta ammatin, minun ensimmäinen ja viimeinen ammatti. Minä en nimittäin tän jälkeen lähde enää opiskelemaan ennen mihinkään. Eli minä en valmistu enää miksikään. Merkonnut miksi minä jään ja se riittää minulle. Et harjusta, jos olisin valmistunut siksi harrasteohjaajaksi vai mikä se ikinä olikaan, mikä myös olisi pitänyt tulla, niin se olisi ollut sit minun viimeinen. Mutta koska en harjusta valmistunut, niin piti nyt edes joku ammatti saada. Ja siis en minä ole katunut oikeastaan hetkeäkään että lähdin opiskelemaan liiketaloutta. Kyllä se niinku vaikutti ihan sellaiselta
minun jutulta ja sitten just kun se porukka on ollut kaikki nämä vuodet, niin oikeastaan tosi hyvä. Et ainut mikä oli se ekaluokan jätkäporukka, niin se nyt oli vähän niin ja näin, mutta kyllä niiden kanssa toimeen tuli jotenkin silloin kun sitä tarvi. Mut ei oikeastaan silleen mitään huonoa sanottavaa ole tosta. Et kyllä minä suosittelen liiketalouden perustutkintoa kaikille, ketkä nyt mietiskelee, että mihin pitäisi hakeutua, jos on yhtään semmonen ulospäin suuntautuva ja asiakaspalveluhenkinen pitää olla ja sit jonkun verran pitää olla matikkapäätä. Et tajuu nämä kaikki kirjanpidot ja muut systeemit. Mutta jos lähtee vaikka markkinointipuolelle, niin ei sit toiselle ja kolmannelle puolelle tarvitse edes miettiä mitään kirjanpitoja. Niistä on vaan se peruskurssit silloin ekana vuonna. Et minulla oli sitä enemmän just kirjanpitoa ja näitä, kun minä olin siellä toimisto- ja taloushallinnon puolella. Mut ei kaduta, koska jos minä olisin mennyt sinne just markkinointipuolelle tai retailipuolelle, niin minä en voisi lähteä sitten esimerkiksi toimistohommiin. Mut nyt kun minä kävin ton toimistopuolen, niin minä pystyn sitten lähteä toimistohommiin tai sitten kaupan kassalle, et minulla on silleen ns. Laajempi toi valikoima työpaikkojen suhteen, vaikka minä on aika hyvin päättänyt sen, että minä haluan just malli johonkin kauppaan tai siis johonkin missä on asiakaspalvelu, että toi papereiden pyörittäminen ei ihan ole minun juttu. Ja sitten niin, no nyt kun puhutaan tuosta koulutuksesta ja muusta, niin nyt voikin sitten saman tien hypätä siihen valmistumiseen. Eli tosiaan valmistun ensi perjantaina. Poikkeuksellisesti täällä päässä valmistaudutaan vasta ensi perjantaina. No lukiolaiset sai lakkisa eilen joo, mutta myö valmistutaan vasta perjantaina. Et meillä on ihan oma juhlapäivä, niin eipä tarvitse miettiä, että meneekö muiden juhlien kanssa päällekkäin. Mut siis, miuta ärsyttää tässä valmistumisessa se, että kun minä sanon, että minä valmistun, niin kaikki rupeaa heti kysyä, että no onko töitä. Jos minulla olisi töitä tiedossa, minä sanoisin sen heti, niin kuin valmistumisen lisäksi sanoisin tyyli, että valmistun ja sitten menen töihin, sinne, tänne tai tonne. Mutta kun minulla ei ole niitä töitä, enkä ole ennustaja, niin älkää please enää kyselkö, että onko töitä. Kyllä siis olen aktivoinut työhakuni, joo, mutta minä oikeastaan toivon melkeinpä, että minä en ainakaan kesäkuun aikana löytäisi töitä. Koska minä kerkeen tekee töitä kumminkin hitto ainakin seuraavat 30 vuotta vähintään. Niin kyllä minä haluan pitää vähän lomaakin. Onks kielletty? Tiedän, että tästä lähtee nyt sit varmaan kauhean paskamyrsky, että miksen minä heti rupea hakemaan töitä, mutta on minua kumminkin se työhaku aktivoitu, että kyllä minä sitten menen töihin, jos minulle tarjotaan töitä. Mutta kyllä minä sitten rupean ihan aktiivisestikin etsimään töitä. Et maksan nyt tämän kesän pian lomaa ja sitten rupean etsimään ihan aktiivisesti, jos ei sitä enää ole mitään osunut kohdalle. Et älkää huolehtiko, en ajatellut jää vaan laakereille lepäämään. Haluan nyt vaan pitää vähän lomaa. Kumminkin elämästäni on nyt hetkinen, mitäs minä laskeskelin, 17 vuotta viettänyt kouluissa. Niin ennen kuin aloitan seuraavaa tällaista pitempiaikaista rupeamaan, niin saa varmaan vähän lomailla. Eiks niin? Mutta meillä on kumminkin selkeät suunnitelmat sen loman jälkeenkin, et ei ole tarkoitus tosiaankaan vaan jäädä oleskelemaan, vaikka se olisi kuin ihanaa, mutta kun ei tää elämä toimi sillä tavalla, että vaan jäisi laiskottelemaan ja ei tekisi mitään. Joo, ei siinä sit varmaan ollut sen enempää. Muuten en osaa edes vielä sisäistää sitä asiaa, että minä valmistun. Saatika, että minä olisin 24. No okei, en minä vielä ole, koska olen syntynyt 1.6.90 kello 18.10. Eli periaatteessa minä olen vielä 23-vuotias, mutta siis joo, ei myös tunnu yhtään sen vanhemmalta kuin tyyliin vaikka joskus 18-vuotiaana. Aikuistua pitäisikö, en tiedä. En varmaan ikinä, en harrasta.
Ainakin jos mie tuu yhtään iskää tai iskän sukuu, niin ei puhettakaan, että aikuistun. Ainakaan täysi. Kyllä se pieni lapsi aina pysyy sisällä meikäläisessä. Ja sitten, joo, ei tässä nyt ollut muuta, että minun pitäisi minun pitäisi jatkaa tämän kämpän järjestelyä silleen, että huomenna olisi se siivouspäivä. Et nyt pitäisi järkkäillä nuo kaikki hyllyt ja pyyhkiä pölyt, kun minun piti tehdä se jo eilen, mutta koska oli pientä darran poikasta, niin vähän väsytti ja en sit jaksanut. Mutta onneksi tässä on nyt silleen aikaa. Ja minulla on tosiaan koko huominen päivä varattu siivoamiselle, et en sille ole suunnitellut huomiselle mitään muuta, niin kyllä minä varmaan, jos en tänään jaksa, niin kyllä huomenkin kerkee. Jos ei, niin sittenpä minkä. No ei kyllä nyt luulisi. Täällä on kumminkin jotain esitöitä tehty asian eteen, niin kyllä nyt luulisi, että tän saa huomenna sit semmoiseen kuntoon, että tänne kehtaa perjantain tuoda kavereitakin sit bileittää. Joo. No mutta me palataan sitten perjantaina videon merkeissä. Niin ei tässä sit muuta. Moikkelis moi!